Avalanche on kryptovaluutta ja yksi markkinoiden suosituimmista älysopimusalustoista, ja käydään tällä videolla kattavammin läpi Avalanchen historiaa, sen perustietoja sekä Avalanchea sijoituskohteena. Tervetuloa Bitcoin-keskuksen kanavalle. Tänään tosiaan keskustellaan Avalanche-nimisestä projektista. Ennen kuin hypätään itse aiheeseen, niin tähän alkuun kuitenkin disclaimer. Bitcoin-keskuksen nettisivuilla tai täällä YouTubessa ei jaeta sijoitusvinkkejä, mä en ole kenenkään sijoitusneuvoja. Eli jos te lähdette tekemään sijoituksia, niin muistakaa tehdä ne sijoituspäätökset aina täysin itse. Mutta hypätään alussa heti ihan perustietoihin, eli siis mikä on Avalanche? No, niin kuin mainittiin, niin Avalanche on kryptovaluutta sekä se on yksi markkinoiden suosituimmista älysopimusalustoista. Avalanche on siis käyttöjärjestelmä älysopimuksille, hajautetuille sovelluksille, NFTille sekä tokenisoiduille asseteille, lyhenne RWA. Avalanchen kilpailijoita älysopimusalustojen kategoriassa on muun muassa Ethereum, Solana ja Cardano. Avalanchen infrastruktuuri koostuu kolmesta eri lohkoketjusta, P-Chain, C-Chain ja X-Chain, ja näillä kaikilla on omat tärkeät tehtävänsä. Tämän lisäksi Avalanchen ekosysteemiin on myös mahdollisuus luoda kustomoituja lohkoketjuja, englanniksi käytetään nimitystä Subnet. Avalanchen natiivitokenin nimi on myös Avalanche ja sen ticker on AVAX. Tällä AVAX-tokenilla maksetaan transaktiomaksut Avalanchen lohkoketjussa ja koska Avalanche käyttää Proof of Stake-konsensusta, AVAX-tokenia tarvitaan myös steikkaukseen. Ja tässä taulukossa nähdään perustietoja Avalanchesta. Tässä kuvaushetkellä Avalanchen hinta on noin $47, eli me ollaan tosta all-time high-lukemasta vielä aika kaukana, mikä ollaan nähty tuo $146. Avalanchen mainnet julkaistiin vuonna 2020 ja projekti nousi suuren yleisön tietoisuuteen vuoden 2021 kryptovaluuttabuumin aikana. Siitä lähtien Avalanche on ollut yksi top 15 listan kryptovaluutoista ja noussut ajoittain myös top 10 listalle. Avalanchen perustaja on Turkissa syntynyt Emir Gunsirer. Hän muutti Yhdysvaltoihin jo vuosituhannen vaihteessa ja valmistui tietojen käsittelytieteen tohtoriksi 2002 Washingtonin yliopistosta. Emin Gunsirer julkaisi vuonna 2003 white paperin digitaalisesta valuutasta nimeltään Karma. Ja Karma on proof of workia käyttävä valuutta, jolla on paljon yhtäläisyyksiä Bitcoinin kanssa. Mut miksi Karmasta ei sit tullut Bitcoinin kaltaista menestystä? No, Sirerin mukaan hänen visionsa ei ollut riittävän suuri. Ja tässä ruudulla nähdään nyt Sirerin kommentteja tähän aiheeseen liittyen. Mut Bitcoinin julkaisu herätti sit Sirerin kiinnostuksen uudelleen kryptovaluuttoihin ja hän julkaisi vuonna 2013 raportin Majority is not enough, Bitcoin mining is vulnerable. Ja tämä raportti käsitteli louhintaan liittyviä riskejä. Sirer sai ensin tästä julkaisustaan paljon kritiikkiä, mutta lopulta Bitcoin-yhteisö myönsi hänen olevan oikeassa. Sirer yritti varoittaa myös Ethereum-yhteisöä The DAO-projektin tietoturvariskeistä, mutta turhaan. The DAO-hakkerointi tapahtui vuonna 2016 ja uhkasi koko Ethereum-projektin tulevaisuutta, mutta Avalanche-projekti sai sitten alkunsa vuonna 2018. Kaikki lähti liikkeelle anonyymin Team Rocket-ryhmän julkaisemasta whitepaperista otsikolla Snowflake to Avalanche, a novel metastable consensus protocol family for cryptocurrencies. Team Rocket on joidenkin mukaan viittaus Pokemon-sarjasta tuttuun rakettiryhmään. Team Rocketin julkaisema whitepaper kuvasi uudenlaisen konsensusmekanismin, joka yhdisti klassisen konsensuksen ja Nakamoto-konsensuksen parhaat puolet. Ja tässä nähdään aiheeseen liittyvä X-postaus Sireriltä vuodelta 2018. Joidenkin mielestä Sirer oli myös yksi tämän Team Rocketin jäsenistä, mutta tätä ei ole kuitenkaan koskaan vahvistettu. Sirer kertoi uudesta konsensuksesta Token Summit tapahtumassa kesällä 2018, ja hän perusti myöhemmin vuonna 2018 Avalabs-nimisen yhtiön ja alkoi kehittää Avalanchea. Avalanche käynnistyikin virallisesti vuonna 2018. Projekti tuli markkinoille hieman liian myöhässä ollakseen osa vuosien 2017 ja 2018 ikobuumia, mutta Avalanchen perustamispäivä ei kuitenkaan kerro koko kuvaa sen pitkästä historiasta. Kryptoskenestä ei löydy montaa henkilöä, jolla olisi pidempi kokemus alalta kuin Emin Gunsirerillä. Alusta asti Avalanchen kehityksestä on vastannut Avalabs, ja Avalabs työllistää nykyisin satoja henkilöitä, ja sen pääkonttori on New Yorkissa.
ensimmäisellä sijoituskierroksella tämä projekti keräsi peräti 6 miljoonaa dollaria tunnetuilta sijoitusyhtiöiltä, kuten A16Z ja Polychain Capital. Toinen yksityinen rahoituskierros toi kassaan sitten 12 miljoonaa dollaria keväällä 2020, mutta vaan kuukautta ton jälkeen järjestettiin julkinen sijoituskierros eli Avax Tokenin ICO, ja se keräsi peräti 42 miljoonaa dollaria vain 5 tunnin aikana. Avalanchen mainnet käynnistyi 21. syyskuuta vuonna 2020 ja samassa yhteydessä lanseerattiin myös Avalanchen natiivi token Avax. Avalanchen suosio kasvoi valtavasti vuoden 2021 kryptovaluuttabuumin aikana ja projekti keräsi myös 230 miljoonaa dollaria aiemman rahoituksen lisäksi syyskuussa 2021. Kyseessä oli tälläkin kertaa yksityinen sijoituskierros. Vuosien 2022 ja 2023 aikana Avalanchen suosio ei ole laskenut merkittävästi suhteessa kilpailijoihin, ja projekti onkin sementoinut asemansa yhtenä suurimmista älysopimusalustoista ja Ethereumin haastajista. Mutta Avalanchen infrastruktuuri eroaa tyypillisestä älysopimusalustasta, ja tämä johtuu siitä, että Avalanchen ydintoiminnot on jaettu 3 eri lohkoketjuun, ja nämä 3 lohkoketjua on C-Chain, P-Chain ja X-Chain, ja tässä nähtävä kuva auttaa ymmärtämään näiden eri lohkoketjujen toiminnallisuutta. Käydään seuraavaksi kuitenkin jokainen lohkoketju vielä lävitse. C-Chain eli Contract Chain on lähimpänä tyypillistä älysopimusalustaa, kuten sen nimikin viittaa. Contract Chain sisältää Avalanche-ekosysteemin älysopimukset ja hajautetut sovellukset eli dApit. Älysopimukset prosessoi modifioitu versio EVM:stä, joka on siis lyhenne sanoista Ethereum Virtual Machine. Tämä mahdollistaa Ethereum-pohjaisten sovellusten helpon kloonauksen Avalanche-alustalle. Avalanche on muun muassa modifioinut EVM:ää siten, että sen transaktiokapasiteettia on moninkertaistettu. C-Chain käyttää Avalanchen kehittämää Snowman Proof of Stake -konsensusalgoritmia. Sitten taas P-Chain eli Platform Chain vastaa 2 tärkeästä tehtävästä. Ensinnäkin se koordinoi kaikkia Avalanchen validaattoreita ja käyttää P-Chainin tavoin Snowman -konsensusprotokollaa. Tämän lisäksi P-Chain koordinoi Avalanche-ekosysteemin kustomoituja lohkoketjuja, joita kutsutaan nimellä Subnet. Subnetit voi nähdä Avalanchen skaalautumisratkaisuna, eli niitä voi verrata Ethereumin Layer 2, mutta käsitellään tätä vähän laajemmin ihan hetken kuluttua. Jokaisessa subnetissä on oma validaattorinsa, minkä lisäksi ne voi käyttää EVM:n lisäksi myös muita virtuaalikoneita älysopimusten prosessointiin. Sitten viimeisenä on vielä X-Chain, eli siis Exchange Chain, ja tämä on koti Avalanchen kustomoiduille tokeneille, ja niistä käytetään lyhennettä ANT, mikä tulee sanoista Avalanche Native Token. Avalanche kutsuu näitä nimellä Digital Smart Asset. ANT voi olla esimerkiksi tokenisoitu reaalimaailman assetti, kuten vaikka osake. Huomaa, että tämä ei kuitenkaan tarkoita samaa kuin NFT, jotka sitten taas liikkuu C-Chainissa. Ja näiden kustomoitujen tokenien luominen maksetaan Avaxilla. On myös hyvä huomata, että Avalanchen validaattorit ylläpitää kaikkia näitä 3 lohkoketjua, eli X-Chainin validaattorit ovat täysin samat kuin P- ja C-Chaineillä. Mutta tosiaan nämä subnetit toimii siis Avalanchen skaalausratkaisuina, ja subnetin idea on täysin vastaava kuin Ethereumin Layer 2, Polkadotin parachaineillä tai Cosmos-ekosysteemin eri lohkoketjuilla. Kaikkien näiden tarkoituksena on siirtää transaktiokuormaa pois sieltä pääverkosta kustomoituihin lohkoketjuihin. Ja nämä subnetit tarjoaa sovelluskehittäjille muun muassa seuraavat hyödyt. Ensinnäkin skaalautuvuus. Subnetin ei tarvitse kilpailla resursseista Avalanchen pääketjun tai muiden subnettien kanssa. Toisekseen transaktiot. Skaalautuvuus tuo mukanaan nopeammat ja halvemmat transaktiot. Kolmantena tokenit. Tuolla subnetissä voi olla oma tokeninsa, jota käytetään transaktion maksuissa, tai sitten ne voidaan maksaa myös sillä Avax-tokenilla. Neljäntenä kustomointi. Tämä subnet voidaan kustomoida hyvin monipuolisesti, ja viimeisenä 5. linkitys, nimittäin nämä subnetit voivat myös kommunikoida keskenään. On tärkeää huomioida, että jokaisella subnetillä on oma validaattorinsa, mutta yksi validaattori voi osallistua myös useiden eri subnettien ylläpitoon, ja koska validaattorin vaatimuksena on 2000 Avax-tokenin holdaus, niin validaattoreita on keskimäärin vain noin 8 kappaletta subnettiä kohden. Kehitys näyttää tällä hetkellä menevän siihen suuntaan, että yksi subnet luodaan yksittäistä sovellusta varten.
Avalanche on onnistunut viime vuosina houkuttelemaan jo useita blockchain-peliprojekteja, ja lähes kaikki onkin toteutettu Avalanchen EVM:n pohjalta. Ja tällä Avalanchen AVAX-tokenilla on tuolla lohkoketjussa vastaava rooli kuin muidenkin Proof of Stake-lohkoketjujen natiivitokeneilla. AVAXia käytetään siis transaktioiden maksuun ja steikkaamiseen validaattoreiden toimesta. Käydään seuraavaksi läpi hieman tarkemmin Avalanchen steikkausta ja AVAX-tokenin ominaisuuksia. AVAX-tokenin maksimimäärä on 720 miljoonaa, joista puolet laitettiin sivuun Mainnet-lanseerauksen yhteydessä steikkauspalkkioita varten. Nämä steikkauspalkkiot riittää vuoteen 2029 saakka, ja tässä nähdään kuvaa AVAX-tokenin allokaatioista. Tässä videon kuvaushetkellä noista AVAX-tokeneista on kierrossa hieman yli puolet, eli noin 367 miljoonaa. Transaktiomaksujen lisäksi tätä AVAX-tokenia käytetään myös steikkaukseen, koska niin kuin sanottu, Avalanche on muiden älysopimusalustojen tavoin myös Proof of Stake-järjestelmä. Tällaisessa toteutuksessa lohkoketjun konsensuksesta ja päivityksestä vastaa joukko validaattoreita, jotka steikkaavat natiivitokenia, eli lukitsevat ne pois kierrosta. Ja tässä ruudulla nähdään nyt hieman infoa Avalanchen steikkauksesta. Validaattoreita on tällä hetkellä 1759, delegoijia on 135 000 kappaletta, ja AVAXin steikkausaste on 54% vain validaattorit ja 67% validaattorit plus delegointi. Niin kuin mainitsin aiemmin, niin Avalanchen validaattoreiden on steikattava vähintään 2000 AVAX-tokenia, ja tämä on kova vaatimus, sillä se tarkoittaa tässä kuvaushetkellä lähes 80 000 dollarin minimipanosta, ja vaatimus on lähes samaa luokkaa kuin Ethereum-steikkauksessa. Delegointi onnistuu jo 25 AVAX-tokenilla. Tällä hetkellä Avalanchen steikkauksesta on tarjolla noin 7,7% vuosituottoa. Steikkauksen lisäksi AVAX-tokenia poistaa kierrosta myös transaktiokustannusten poltto. Polttamisen haittapuoli on se, että validaattorit ei saa näitä transaktiomaksuja itselleen. AVAX-tokenia käytetään myös uusien subnettien perustamiseen. Nämä lohkoketjut voivat käyttää myös omaa tokeniaan transaktiomaksuihin, joten AVAXia ei tarvita niiden transaktioiden maksuun. Subnettien validaattorit tarvitsee kuitenkin AVAX-tokenia steikkaukseen, joten jokainen subnet luo väistämättä ainakin jonkin verran kysyntää. Avalanche on ollut historiansa aikana hyvä sijoituskohde. Vuosi 2023 oli myös AVAX-tokenille hyvin vahva, vaikka se näyttikin pitkään heikolta. Lopulta Avalanchen kurssi nousi yli 250%, mikä on selvästi enemmän kuin Bitcoinin kurssi. Avalanchen perustajan Emin Gunsirerin CV hakee vertaistaan kryptovaluuttojen maailmassa. Sirer on todellinen alan konkari, eli OG, joka kehitti oman digivaluuttansa jo 5 vuotta ennen Bitcoinia. Sijoittajan näkökulmasta Avalanche on kiinnostava kohde sen erilaisen lähestymistavan vuoksi. Avalanchen 3 lohkoketjun toteutus yhdistettynä subnetteihin eroaa merkittävästi monista kilpailijoista, eli projektin lähtökohdat on siis kunnossa, perustajana todellinen kryptoguru, poikkeava teknologinen toteutus ja natiivitokenin hyvä kurssikehitys. Myös niin sanottu vesting schedule, eli tokenien lukitusaikataulu, on Avalanchen vahvuuksia. Kuten kuvasta nähdään, niin alkuvaiheen sijoittajien ja strategisten partnereiden allokaatiot on vapautettu markkinoille. Pinkillä näkyvä osuus on ainoa, joka kasvaa, ja kyseessä on lohkopalkkioihin varatut tokenit. Mutta mitkä on sit Avalanchen heikkoudet? Projektin suurin puute on sen heikko näkyvyys kilpailijoihin verrattuna. Esimerkiksi milloin sä oot itse nähnyt edellisen kerran Avalancheen liittyviä uutisia tai foorumipostauksia, tai milloin sun seuraama some-influenceri on puhunut Avalanchesta. Ethereum on tossa näkyvyydessään täysin omaa luokkaansa, ja tämän jälkeen tulee Ethereumin layer 2, kuten Arbitrum ja Optimism, sekä tietenkin Solana ja Cardano. Tämän lisäksi tulevina vuosina myös modulaariset lohkoketjut tulee kilpailemaan sen suosiosta yhä enemmän. Tämän lisäksi Avalanche-projektista puuttuu myös tietty avoimuus. Monta tärkeää informaatiopalasta ei ole yksinkertaisesti kerrottu missään, minkä lisäksi sen teknologinen toteutus ei ole myöskään merkittävästi kilpailijoita edellä. Ja tässä nähdään Avalanchen tilanne DeFi-sektorissa, jossa projekti mahtuu juuri ja juuri top 10 sijoille. Avalanche on jäänyt viime vuosina pahasti Solanan, Tronin ja Ethereumin layer 2 jalkoihin kasvussa. Joka tapauksessa Avalanche on kuitenkin laadukas projekti, joka on saanut satoja miljoonia dollareita alan suurimmilta VC-firmoilta.
firmoilta. Teknisesti Avalanchella on myös kasassa toimivat palikat suositun ekosysteemin rakentamiseksi, mutta aika näyttää, miten hyvin se onnistuu alati tiukkenevassa platform-kisassa. Jos sua kuitenkin kiinnostaa lähteä sijoittamaan Avalancheen, niin se onnistuu parhaiten Binance ja Bybit pörsseissä, ja molemmista näistä löytyy kattavat oppaat Bitcoin-keskuksen nettisivuilta. Mutta sellainen video tällä kertaa Avalanche-projektista. Pistä tuosta alhaalta tykkäysäpi pohjaan sekä kanavatilaukseen, niin et missaa tulevia videoita.